Hei! Joo. Tää on mun kaveri käyttäjä ja me kuvataan tämmönen hienon, hauska, hassu MSP-video. Joo. Ja mä en puhu tässä videossa. Sä puhuit just äsken. Minä se oli kirjoitus siis sulle. Mä otin just. Okei. Kenelle? Ei kenellekään. Okei. Nyt mä avata sun kanavalle mun lahjat. Voit avata. Nyt on 2. Eikö 3? Tehdään yhteinen MSP-kanava. Ei. Voidaan. Voidaan oikeesti. Joku en mä tykkää susta. Sulla on 1 timantti enemmän kuin mulla. Mistä mä oon saanut näitä lahjoja näin sikana? Itellä oli sama verran. Niin oli. 1 vähemmän. Joo. Kuinka kovaa tässä pitää puhua, et kuulee äänen? Aika kova, koska mä en oo mikkiä. Okei, no moi. Joo. Ei edes tietä, mitä me tässä videossa tehdään, että se on ihan best asia. Ja siis jos joku ei kuulu tätä alkua, niin mä... Pää. Joo, kiitos. Ne ihanat. Ne on varmaan mun toikaut. Osta mulle toikka, kun sä puhut. En. Hyvä. Tämäkin on mun toikaut. Ostiko se mun koko toikan? Se osti mun koko toikan. Musta tuntuu, että toi osti sen yhden jutun, koska... Eli sen paidan. Jep, tää osti mun nää kaikki 3 toikan asiaa. Anteeksi ihmiset, kun mä yskin täällä. Mä oon vähän kipeä. No niin, nyt pääkallo vielä paikalla. Eli tää on... Okei, tää on tommosen väri. Mutta tää, niinku mä sain koko mun toikan tässä. Eli mun toikalla oli aika ruma asu. Koska mä haluaisin, että siellä on jotain, ja mä laitan jonkun. Joo. Vähän niin kuin me tehtiin randomi video. Oma kammat klikkasi just jotain paikkaa. Ja ei puhuta siitä. Eli siis mun toikka oli tämmönen, jossa koulutoikka ostettiin. Koska mä annoin 2 erkkaa yhdeltä niin sit se osti mun 3 toikkaa. En edes pyytänyt. Lak. Miten niin? Lasketaan vähän taas. Joo, eli tää on Nean. Täällä on Nean käyttäjä, ei se puhua. Ei kun pelaa semmosella logisella koneella ja tää kone nyt tässä melkein just kaatui. Joo. Mä voisin tehdä uuden asun mun toikaukas. Jos mä annan sun Eerikka, voiko sä antaa mulle Eerikka? Ehkä. Okei, eikö sä antaa sulle Eerikka? Mulla on 1 timantti enemmän kuin sulla. Tässä voi kuvata vissiin vaan 15 videoa. Okei. Ja sitten me tehdään toinen osa. Niin. Koska tästä tulee 50 tunnin pituinen video. Koska me asutaan kuvata niin hienoja videoita. Me puhutaan kaikkea järkevää. Joo, ja mä teen tästä nyt. Joo, pyytykää mua kaveriksi, älkää pyytäkö tuota ihmistä. Ja... Annatko sä mulle Eerikka, jos mä annan sun? Mä en anna. No mä tiesin, mulla ei oo enää 100 timanttia. No ei mullakaan! No en mä tiedä. Okei, mä en anna sun. Ehkä annankin jossain. No mun kanssa shoppailee. No, ehkä Muuten, kun tuolla lukee, että pop ja sitten tämmönen halleluja emoji,
Niin. Niin mä vihaan niitä K-poppia. Mikä se on? Koska mä ensinnäkin vihaan korealaista musiikkia. No, kutsu mut. Hi, I'm so kawaii. Vapaa etin sitä oikeeta. Okei. Joku ottaa vähän liian tosissaan. Jos joku katsoo Pinkkiä, niin siis... Hyvä. Joo, mutta tää ei oo... Se oli niin läppä se. Mä haluan nähdä se artbookin, koska mä en oo nähnyt sitä joku vaan kertoo mulle. Joo, mä hyväksyn sen. Pinkki 7. Pyydä mut ihan uudelleen. Joo. Pinkki 7. Odottakaa hetki, tässä tulee pieni Pinkki 7 Riita. Me vaan katsotaan yksi pieni. Juttu. Moikka. Joo. Niin. Tuuks sä? Ja ei kun joo, mun piti apua. Älä tartuta mua. Tyyli meidän ääni ei edes kuulu. No ei varmaan kuulukaan. Ja sit mä en jaksa laittaa tähän Kutsu mitään. mut. Mä oon kutsunut sut. No anteeksi. Anteeksi. En an... Hän ei soo siellä kriipiä pennittämään. Okei. Joo. Älä lähetä mulle viestiä, koska sitä alkaa likamaan. Joo, ei. Tehdäänkö me teemaa sui? Oh my god, mitä ihmettä. Tehdään silleen, et... Okei, mun frendi on taidettu häksää. Joo, estä se. Sä voit tehdä lemon viik. Tai no, ei se oo sukaria. Lemon. Saattaa olla pränkki, mutta Hei, sano silleen, että onks tää pränkki. Muuten estän, jollei oo tätä vastaavaa. Joo, siis. Okei. Niin tänne ainakin. tehdään vähän kuulua, miten se on. No niin, sen myönnä jo. Okei, joo. Niinku, oh my god, estes. Okei, joo, eli siis... Joo. Unohtakaa kaikki, jotka katsoo tätä videota. Eli ei Olis se enää ei taida itse olla enää pränkkiä. Ja hyvästi ihminen jota ei tunneta, ja nyt mä täytän mun toivellista, vaikka mä voisin ihan ostaakin sen, koska Kutsu mut. en mä jaksa. Lemon. Se on vippi ja se on lemon. Lähetitkö sä mun äitille viestiä? Lähetin. Okei, Toi, voitko kakata mun kanavan päälle? Ei vaan. Ei aio Anteeksi. Ja mua ei oikeesti varmaan kuulu niinku kahtaan äänenlausakusta. Huuda. Ei mä haluun neuleppuseron. Se kuulostaa uudelta. Mulla ei oo sellasia mavessa. Oh my god, mä haluun tän. Mä haluaisin tuon vitamiinisia, mutta... Joo. Vähän hankalempaa. Sovi. Mä en tykkää siitä, kun siinä lukee toi. Mä tykkään just sitäkin. Mulla on vähän lagiaanekin. Kato. No sun pitää painaa sitä Xää, niin sit se ei enää lagi. Mun varmaan täytyy saada yksi. Nyt kai. En tiedä mitä mä oon tekemässä, jos joku kysyy, mut ei asua.
nekin teki joku upean asumisen videossa, minkä mä katsoin, koska mä oon niin mahtava. Ja se oli ruma asu. Ja saa tehdä hienompiiksi. Mitä mä voisin? Ihan vahvuus. Joo, tää on kestänyt 10 minuuttia. Joo, me laitetaan kahteen osaan. Tän nimeksi tulee... Kaverukset höpöttelee MSP:ssä. No ei! Koska jos ne ääni ei kuulu, niin ei me höpötellä. No höpötellään silti. No ei höpötellä siinä videossa. Mä laitan kuule musiikkia, ottakaapas hetki. Koska Joo, se on ehkä ihan hyvä vaan. sillä aikaa kun mä teen tän videon, ei kun sit. Toi farkut on ihan rotissa toi sydän. Niin, mut jos tää ei kuulu, niin mä sanon kakka. Mut ei se sit voi mitään, vaan hiljaa sit. Oh my god. Älkää tappako toi. Mitä on juttu? Aha. Joo, no this. Ei pitää varmaan lopettaa tää video vielä. Ja en kattonut mitään MSP-versiota tästä. Joo, me nyt lopetetaan tää video. No niin, lopetetaan. Kyllä lopetetaan. Ei lopeteta, kun me ensin kuvataan tää loppuun tää koko aika. Tykkäätkö sä oikeesti näistä hiuksista? Eikö? No miksi sä laitat ne sun toikalla? Ai laitan. Joo, blondeina. Sä teit se toikkaa sun. Aivan. Ei kun... Sillä... Joo, mä oon sanonut mitään siis. Mitä näitä on todella Oikeesti. No muistat. Se on. Se on moi. Periaatteessa mä voisin kertoa sen, koska kukaan ei saisi tietää sitä. Tai siis, niin kuin siis, koska kukaan ei katso tätä videota.